Otto. Painaa. Ja näin saadaan Peesivapaan sarjan ensimmäinen maalitulija siellä. Otto Pesikansadan ja oman eronsa myös tämän viimeisen kierroksen ajan siellä numerolla 27 sitten Henri Pohjalainen toisena maaliin. Numero käännä vielä eteen. Ja Aaro Sipilä sitten sieltä kolmantena tässä Peesivapaassa sarjassa maaliin. Ja siellä heittää sieltä kundit selälleen kaikkeen antaminen tiukka puristus tähän sunnuntai-aamupäivään. Kipeällä askeleella sieltä sitten myös Henrik Jensen neljäntenä maaliin tässä kyseisessä lähdössä. Lopullisista tuloksista ja ajoista tässä Peesivapaassa sarjassa semmoinen tieto, että sijoitukset pitävät tätä paikkansa, että missä maaliin tulet, mutta ajat vielä fiksataan jälkikäteen manuaalisesti. Eli siellä ei tulospalvelusta vielä ihan täysin paikkansa pitävät oikeat loppuajat näin, mutta sijoitukset ja järjestykset kuitenkin pitävät täysin paikkansa. Ja 5 minuuttia sitten päivän seuraavasta ja silloin starttaa siis 13-vuotiaita. 13-vuotiaiden tyttöjen ja poikien sarjoja. Ja sekä kisaajille että myös katsojille muistutuksena ja kertauksena. Eli täällä on aikaisemmin tänään on hallin puolella uitu tämä triathlonin uintiosuus ja tähän pyöräilyosuudelle startataan sitten uintiaikojen perusteella, niin että nopein lähtee siinä vaiheessa summeri soi ja siitä sitten seuraavat aikojen perusteella sen verran jäljellä tuo uintiaika. Uintiaika on ollut pyörän vaihtoon mennään sitten supattavat Suomia ja rantakrandali. Kuitenkin niin, että suoritetaan perinteinen triathlonin vaihto uinnin jälkeen. Pyöräilykengät tai ne kengät jalassa, joilla lähdetään pyöräilemään, ei saa mennä. Suoritetaan ihan normaali vaihto. Ja 13-vuotiaiden sarjassa on siis aikaisemmin tänään uitu 150 metriä ja pyöräilyä 6 kilometriä ja juoksua sitten 2 kilometriä. Ja sen perään sitten saadaan tuolla vajaa 10 minuutin kuluttua myös miesten kokeilusarja ja 15 minuutin kuluttua siis naisten kokeilusarja liikkeelle. Ja kokeilusarjassa on uitu 200 metriä aikaisemmin tänään ja pyöräily tulee siis 2000 kilometriä ja juoksua 3 kilometriä.
joka viikonloppu johtamassa kilpailua? No siltä se vähän vaikuttaa. Ammattimainen kilpailun Niin, johtaja. 2 viikon päästä on rykäs. No niin, sä et ite kisata ollenkaan. No. Jaatteko te noille muuten palkintoja tässä nyt vai myöhemmin? Mä en tiedä mitä ne vaan tällaiset. Joo. No, tuo tilattu aidottua, mä en tiedä kokonaisjärjestystä mitään. Joo. Siis ainakin lastensarjassa niin voittajat sai. Joo. Mutta tossa, noin jampat tossa tietää, ne on ostaa palkintoja komesta. No niin. Ja näin startataan sitten 13-vuotiaiden sarja. Ja tosiaan ensimmäisellä aikojen perusteella starttaavat kilpailijat tuossa virallisen aloitusaikaan ja sitten seuraavat sitä mukaan. Sen verran perässä mitä tuntiajat ovat olleet. Ja täällä siis nämä 13-vuotiaiden sarjan osallistujat, tytöt ja pojat lähtevät siis omalle pyöräosuudelle ja pyöräilyä heillä siis 6 kilometriä. Se koostuu yhdestä pyöräkierroksesta, eli heidät nähdään tässä sitten parkki- tai vaihtoalueen jälkeen tuossa parkkipaikan takana ja sitten seuraavan kerran täällä vaihtoalueella 6 kilometrin pyöräilyn jälkeen. Heillä sen jälkeen vielä 2 kilometriä juoksua jäljellä. Juoksussa sitten heidät nähdään, kuten äskeisenkin Peesivapaan sarjan kisaan, niin heidät nähdään tuolla kilometrin kohdalla sitten tuolla stadionin urheilukentän puolella. Ja juoksuosuusta myös sitten ehkä vähän enemmän pääsee seuraamaan tässä stadionin ja parkkipaikka vaihtoalueen läheisyydessä näkyy aina silloin tällä noita kilpailuja. Seuraava startti, mikä täällä meillä on sitten 4 minuutin kuluttua. Silloin lähdetään kokeilemaan sarjaan. Ja kokeilesarjaan siinä lähdetään miesten osalta 5 minuuttia. Sen perään sitten kokeilesarja naisten osalta. Jees, täällä ollaan valmiita. Hyvä homma, ollaan Hollilla, kiva, moi. Hyvä minä, hyvä Heltri. Yes.
Hyvä Heltri, hienosti menee! Painaa, painaa! Tuoli jos kiinnostaa. Mitä? Ei tapaa Totta kai, kannattaa varmaan. Ei oo vielä kisapuku päällä. Voi tulla noita. Siko päällä. Aivan sama juttu. Nyt on maali. Ja näissä käytiin siis miesten kokeilusarja, tai käytiin tapahtuu tuolla hallipuolella aikaisemmin tänään, mutta näin siis saadaan sitten käytiin nämä miesten kokeilusarjat pyöräilyosuus. No niin, leidibossit siellä tuulettaa. Hyvä. Joo, samassa sarjassa. Mulla on ekan kerran Ja kokeilusarjassa kolme osallistujaa. 200 metriä nyt sitten lähdetään pyöräilemään 12 kilometriä. Siellä oli monta kierroksesta ja sen jälkeen on vielä heidän edessä juoksua 3 kilometriä. Olisi saanut tässä pronssia. Jossa kävi viime kaudella. Osuudella myös omaa 6 kilometrin lenkkiä ovat vetämässä 13-vuotiaana. He ovat sitten seuraavia, jotka nähdään vaihtoalueelle tulevat pyöräilijät. Niin mä kisailin jälkeen vaihdos. hopeeta. Meillä oli 2 No siellä SM-juotoissa oli tää yksi herra 80 omassa sarjassa. Ja se, että pääsee maaliin, on kyllä kultamitali saa. Se on tavoitteena. Joo. Heti kun tuulee, niin on Niin on, joo. Mutta kyllä tuossa lämpenee. Äkkiä tulee hiihdä. Jees, nyt seuraava startti. Hyvä. Kiitos, moi. Hienosti, hyvä.
Mentiin niin pahasti. Ja näin saadaan siis naisten kokeilesarjan startti liikkeelle. Ja siellä siis 0 ajalla lähtevät kunkin sarjan ensimmäiset ja sinne sitten seuraavat lähtevät 13 sekuntia perään. Eli tuolla on aikaisemmin tänään uituttua hallissa huipiosuus ja sen perusteella, sitten aikojen perusteella lähdetään tähän pyöräilyosuuteen. Hyvä, hienosti menee. Ja Yes. näillä naisilla on siis edessä 12 kilometriä, joka koostuu 6 kilometrin mittaisesta lenkistä, eli heidät nähdään tässä sitten venaukselta tuossa 6 kilometrin kohdalla, kun tulevat tuohon lähtevät toiselle kierrokselle. Miehet lähtivät tuolle omalle pyöräosuudelle tuossa 5 minuuttia sitten ja heillä on 2 kilometriä. Mutta tuossa 20 minuuttia sitten, itse asiassa 11 minuuttia sitten, jos me ollaan ihan tarkkoja, niin sinne lähti 13-vuotiaiden tyttöjen ja poikien sarjan osallistujia sieltä. On sitten seuraavat kisaajat, jotka tulee tänne pyöräjuoksuvaihtoalueelle 13-vuotiaiden sarjan kisaajia. Ja seuraava startti, siihen on aikaa sitten tuommoinen 24 minuuttia. Silloin starttaa miesten kilpasarja 1.